ihan pienistä syistä johtuen. Mutta kun mä en eilen tehnyt videoa, niin saatte vielä maanantaina sitten videon. Jee! Mutta kumminkin, päivän aihe on se, että mitä vloggaajista liikkuu netissä. Semmosella paskasivustolla nyt liikkuu näiden aloitusvloggaajien videoita. Ja siellä oli pari ihan kunnollista vloggaajaakin, joilla on paljon tilaajia näitä. Mutta enemmäkseen siellä liikkuu näitä aloitusvloggaajia. Ja sivusto siis on kaikkien meidän rakastama Ylilauta. Jos et sä siis tiedä mikä on Ylilauta, niin se on semmonen sivusto tai paikka, mihin sä et todellakaan halua joutua. Eli siis nämä Ylilaudan jonnet oli siis keksinyt tällaisen kivan leikin. Eli linkkaillaan näitä aloitusvloggaajia ja avataan video ja painetaan dislike. Ihan vitun hyvä peli, kato. Joo, mun videot, tai 3 videoa linkattiin sinne. Mun aloitusvideo, mun vlogiputken maanantai, vlogiputken tiistai. Ja sit sinne oli laitettu konaa ja sit siellä oli Thunderia ja Tumea ja konaa, sanoinko ne jo konan, mutta kumminkin näitä kaikkia ihmisiä ja mä kiitän erityisesti erästä henkilöä, joka linkkasi mulle Askiin, tuli sanomaan, että musta liikkuu siellä, tai mun videoita on linkattu sinne. Kiitos siis Exuvlog, mä en tiedä sanoinko mä oikein, mutta mä laitan ihmisten hänen kanavansa tuonne alas, eli käykää katsomassa hänet. Kiitos hänelle todella paljon. Muuten mä en olisi ikinä saanut tietää, että mä oon joutunut sinne paskasivustolle. Kiitos todella paljon. Mua nyt oikeesti vituttaa tosi paljon, että minkä takia noitten ylilautalaisten jonnejen pitää laittaa just tommonen kiva juttu liikkeelle, että joo, linkaikaa tänne aloitusvlogeja, niin painetaan niille kaikille dislike, niin ne lopettaa. Esim. Mun video oli linkattu sinne ja laitettu, että me voimme vielä pysäyttää tämän vlogiputken. Painakaa siis dislike. Ei, te ette tuu pysäyttämään mun vlogiputkea. Mun aloitusvideoon mä oon saanut yli 100 dislikea, vaan teidän peppukipeitten jonnejen takia. Syy näihin dislikeihin on joko yksi. Te olette itse aloittanut vloggauksen joskus, mutta te ette noussut koskaan kuuluisuuteen. Te olette nyt tosi peppukipeitä siitä. Toinen. Tai sitten sulla on maissi poikittain perseessä ja sä oot aivan saatanan peppukipeä. Sä oot vetänyt melonin nenään, koska sä et vaan tykkää vloggaajista ja ne on sun mielestä syöpää, niin sen takia niiden pitäisi lopettaa. Itse en ole siis lopettamassa vaan noitten ylilautalaisten jonneen takia, jotka painelee dislikea mun videoihin. Mua ei vois vähempääkään kiinnostaa. Eli painakaa vaan dislikea. Mä vaan huomaan, miten lapsellisia ihmiset tai te ylilautalaiset jonnet sit ootte. Eli tässä oli tämän päivän video. Aiheena, tai siis jos et tajunnut mitään mitä mä selitin, niin tiivistettynä ylilauta on syöpää, älkää menkö sinne. Ja aloitusvloggaaja tai aloittelijavloggaaja sorretaan alas siellä, joten älä mene sinne. Ja jos olet aloittelijavloggaaja, niin älä ota ittees, jos sä saat 1 000 000 dislikea. Älä todellakaan ota ittees. Huomenna tulee siis video. Kyllä, mä kuvaan puhelimella, koska mä en voi ottaa äitin kameraa mukaan. Joten kuvaan
mun viikonlopun puhelimella. Ja siitä näette sitten huomenna enemmän, koska viikonloppuna tapahtuu kaiken näköistä jännää. Että joo, nähdään huomenna. Ja kertokaa toki, mitä te ootte mieltä Ylilaudesta. Onko se teidän mielestä syöpäsivusto vai onko se ihan hyvä? Käyttekö te itse siellä? Mä käyn vaan silloin, kun huvittaa, että mä käyn katsoa, että onko sinne laitettu musta jotain. Eipä mulla sen enempää. Nähdään huomenna!